Hiusten kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin ja hoitoon vaikuttaa moni asia. Lepo ja uni ovat myös tärkeitä hiusten hyvinvoinnille, sillä keho korjaa itseään ja ylläpitää tasapainoista toimintaa levon aikana. Riittävä ja laadukas uni tukee hiusten kasvua, ehkäisee hiusten lähtöä ja auttaa päänahan terveyden ylläpidossa. 1. Hiusten kasvun tukeminen. Uni ja lepo edistävät solujen uusiutumista ja kudosten korjaantumista, mikä on tärkeää myös hiusfolikkelien toiminnalle. Hiusten kasvusykliä säätelevät kehon hormonit ja kasvutekijät, jotka aktivoituvat erityisesti unen aikana. 2. Stressin vähentäminen. Riittävä lepo alentaa kehon stressitasoja ja tasapainottaa stressihormonin eli kortisolin tuotantoa. Korkeat kortisolitasot voivat häiritä hiusten kasvusykliä ja johtaa hiusten lähtöön, tellogeeninen hiusten lähtö. 3. Hormonaalinen tasapaino. Uni vaikuttaa hormonitasapainoon, erityisesti testosteronin, estrogeenin ja kasvuhormonin eritykseen. Hormonaaliset epätasapainotilat, esimerkiksi korkea DHT-taso, dihydrotestosteroni, voivat aiheuttaa hiusten lähtöä. Laadukas uni auttaa säätelemään näitä hormoneja. 4. Verenkierron paraneminen. Uni auttaa verenkiertoelimistöä toimimaan optimaalisesti. Hyvä verenkierto päänahassa tuo karvatupille happea ja ravinteita, jotka ovat välttämättömiä hiusten kasvulle. 5. Immuniteetin vahvistuminen. Lepo tukee immuunijärjestelmää, mikä voi ehkäistä tulehduksellisia ongelmia päänahassa, kuten hilsettä tai ärsytystä. Terve immuunijärjestelmä vähentää riskiä sairauksiin, jotka voivat vaikuttaa hiusten terveyteen. 6. Solujen uusiutuminen. Keho tuottaa unen aikana kasvuhormonia, HGH, joka edistää solujen jakautumista ja uusiutumista. Tämä prosessi tukee hiusfolikkelien toimintaa ja hiusten kasvua. Kehomme on kokonaisuus, hiuksiamme myöden pidetään siis huolta hyvinvoinnistamme.